meillä on täällä toi puhdistettuna. Sitten tota täytyy vähän kuivata. Niin. Eli tältä näyttää lahjoitettu prosessori. Tää on nyt eka kerta, kun se nähdään tällä. Ja ehkä myöskin viimeinen, kun tulee uudet tahnat. AMD Athlon Diffused in Germany Made in Malaysia 2005. Missäs täällä on se mun se toinen? Se vähän vanhempi. Sekin on 2005 kuitenkin. Siellä näkyy. Tässä on vähän pinnit katkenut. Näkyy aika heikosti. Mutta siinä nyt huomataan aika tarkasti eroja. Joo. Tommosia. Tällaisia ne on. Tuosta Diffused in Germany ja tuosta koodista huomaan. Pienistä, tämän pienemmistä noista. Täytyy tulla oikein päin. Ja onneksi me ollaan varmoja siitä, että tämä on se oikea prosessori, mikä me laitetaan tänne ja myöskin pidetään täällä. Ja ehkä me aloitetaan tämä juttu. Tämä on tällainen ruiske. Tai ruiske. Pidetään se tuon paperin päälle, ettei. Tämä on eka kerta, kun mä tällaista teen. Okei, se avautui ihan nätisti. Tollainen reikä. Ja sitten täällä väitettiin, että industrial use only. Mutta sit laitetaan vähän. Ho! Hitto, se muuten tulee kevyesti. Ja valkoisen väristä. Ja sille ei ole mitään väliä. Nyt mä laitan tämän korkin. Thermal paste. Siellä on nyt sitä sitten ja toivottavasti sitä on kohtuullinen määrä. Nyt mä lopetan ehkä kuvaamisen, niin ehkä se on parempi näin. Kiitos kun katsoitte ja nähdään myöhemmin näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Onpa tosi kevyt painaa tota, mutta hei hei, moikka! Että se menee nyt tasaisesti tonne, niin sen takia mä lopetan kuvauksen. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin, täältä tähän.